Kello on 7 aamulla. Jengi pyöräilee pyörillä salilla. Melko vittu sekaavaa. Kuka vittu nousee 7 aamuksi salille? Eihän siinä ole mitään järkeä. Minä sieltä menen tekemään ihan oikeita aikuisten töitä. Mutta voinko minä kutsua itseäni aikuiseksi, jos juon energiajuomaa heti aamusta? Olin minä melko tyhmä, kun menin pomolleni lupaamaan, että lauantaina olen virkeä ja pystyn työtä duunaamaan. Olisin hyvin voinut sanoa ei, ja se ei ois suuttunut edes tai potkuja antanut. Mutta olen liian hyvä sydäminen jäbä, sanoin sille kyllä totta kai. Mutta mitä? Ei sillä väliä. Mulla on oikeastaan semi hyvä buugi päällä. Piti on laiska, ihan niin kuin minä. Mitä mä maistan? No energiajuomaa. Voi hitsit, joku on heilostamassa perässä. Painan kaasun pohja ja hei, se jäi niinku tikku paska, yeah! Meikä on vitun kova mersu äijä, en ajele millään paskalla Fiatilla, yeah! Juon energiajuomaa, naiset peräs kuolaa. Ei enää kuolaakka, koska pysty sen kadottamaan. Meikä tehokkaalla mersulla ajan 70-60 alueella. Kylläpä kaikki mua katselee vaan, mutta ne katsella saa kun tuhoan ne autollaan. Ajattelin laittaa tämän ikkunan kiinni, koska mua alkaa muuten hävettää liikaa. Siis jos tulen joskus takas Suomeen, tulen sinne elokuvamaisesti, koska meikä oon ihan vitu kova räppäri. Tulen sinne yksityislentokoneella, mulla on lentokone täynnä naisia ja energiajuomaa. Jokainen kyllä mut huomaa, kyllä meikä oon melko kova MC. Punainen valo tuli pysäyttämään meikä mersun, voi persee. Kylläpä mua nyt ärsyttää. Käännypä minä nyt lentokentälle, airportille. Sinne on matkaa 7 kilometriä vaan, eli ihan pikkumatka meikäläisen meselle. Se on kulkenut jo 315 000 kilometriä, eikä ole sammunut kertakaan, ainakaan minun elämäni aikana. Tai mistä minä sen tiedän, olen omistanut tämän vasta 2 viikkoa vielä. On aikaa kauan nyt sillä sammua, mutta minä uskon tähän. Mutta minä uskon sinuun, oi Mercedes-Benzini 190E. Sinua ei tarvitse muuta kuin tankata ja vähän vahata. Olet niin kuin nainen mulle, kaunis ja kiillotettava. Kiillotan sinua joka päivä. No kerran olen kiillottanut, mutta se lasketaan. Menen töihin nostelemaan vitusti pattereita ja akkuja. Mutta se on hyvää lihaskasvua. Tykkään saada enemmän lihaksia. Vaikka olen valmiiksi jo Schwarzeneggeri, tahdon silti olla Jari Mentula Bull. Jari Mentula Bull.
Laskiais on. Saa syödä vasta laskiaisena. Paitsi jos on ritari, pystyy olla niin vitu kova jätkä, että syö vaikka laskis pullaa jouluna, koska kukaan ei edes kiinnosta. Vai meneekö se sittenkin niin, että ketään ei kiinnosta? Vai eikö ritaria vaan kiinnosta? Eikö ritari perää kiinnosta? Mitä hittoa? Onko meikä aika kiinnostumaton jätkä? En tiedä, mutta välillä mulla on vähän tylsää ja välillä on kivaa, mutta se on vähän eikö se ole vaan elämää, että aina ei voi olla kivaa, hauskaa. Mutta silti pystyy aina nauraskelemaan. Meikä tykkää ajella mun mersulla, koska silloin meikä saa paljon naisia. Naiset tulee meikältä kyselemään, hei, can I hop in your van? No you can't. If you're very pretty, I will fuck your titty. Kyllä se rupes vähän naurattamaan, kun heitin niin hauskaa, tiukkaa räppisettiä, freestylea, kaikenlaista. Onkohan tämä energia juman ansiota? Vähän tärisyttää. Eikö se olekaan yhtään hauskan kuulosta tämmönen joikuku, joka poka laulaa, että vaan ai ai ai. Tässä on 50 alue, alle 40, koska olen mallikansalainen. En juo edes kaljaa, juon punaviini, koska olen tiukka kuin siili. Ei siili ole tiukka, vaan olen sivistynyt juoppo, ja sivistynyt juoppo juo punaviini. Ei kaljaa, koska kalja turvottaa. Kalja on tehty mallaksesta, mutta kalja on hyvää. Kalja on hyvää palautusjuomaa, sitä kannattaa testata. Aina kun juo kaljaa, tuntuu että voi palautua. Ainakin parin päivän päästä, kun alkaa tulla. Yo, motherfucking niggas, yeah. Vittu, tuossa tuli pyöräjengi vastaan. Siinä oli 7 jätkää trikoissa. Mitä vittu, ne tuli tossa maanantaiaamuna vastaan? Ei kun lauantaina. Onko ne jotain vittu jengiläisiä? Pyörä, prätkä, jengi, hiiriläisiä. Mitä ne tuli oikein siinä pyöräilee? Oliko niillä ees kypärät päässä? No totta kai niillä oli, ja niissä oli logoja. Niissä luki me ollaan pyöräilyriiriä. Me ollaan vittu kovia pyöräilijöitä. Jee! Meikä ajon itte ohi vaan mersulla, ja ne katka mua, että ei saatana. Me tahotaan tohon jengiin, tohon mersujengiin. Me ollaan ne mersuhiiri, mersurotti. Meikä on 5 minuuttia etuajassa töi paikasta. Kylläpä pomo voi nyt olla ylpeä, kun meikä menee vähän duunailee. Ihan vitun aikaisessa, ja pomo kattoo tuolla mua. Ei, se on tuolla. Siksi minä laitan nyt kameran kiinni, koska portti on kiinni. Sitten minä teen tämän pysytempun, käännän autoani, jotta pääsisin. Kyllä vain. Meikä on vitun etuajassa, pomoni on myöhässä. Kattokohan se nyt minua sillä tavalla, että tuo on vitu hyvä työntekijä, se tahotaan pitää täällä loputtoman kauan, ihan vitun kauan.
moi Ilari, Ilari, please jää tänne. Please jää tänne. Niinhän ne naisetkin laulaa, kun meikäläinen lähtee pauhaa. Yeah. Ei tarjoa lauantaa mun räpäytykset. Kerro teille pienen tarinan. Meikä päivä meni näin, kerro se teille väripäin. Eli pääsin töistä, istuin rekassa, tein 160 hilloa. Sitten nousin ylös, sanoin vittu, join energiaa juomaan matkallani, hei hitto. Onpa vaikeaa. Kylläpä sanani alkoisivat takkuamaan, mutta mieti mihin rahani alan tuhlaamaan. En tiedä vieläkään, mulla on 160 mihin ne käyttäisin. No ostan ainakin kaljaa, enpä ostakaan, koska mulla löytyy sitä jääkaapista aika paljon, 30 tölkkiä. Hinta oli 1,5 euroa yhdeltä pöliltä. Ei hitsi, se on aika kallis verrattuna Suomen tasoon. Mutta Australiassa kalja maksaa normaalisti ainakin 3 dollaria, joten se oli halpaa kaljaa. Se oli hiton halpaa kaljaa. Se oli 50% normaalista hinnasta, eli sitten sitä kannattaa nauttia 1,5 enemmän, koska sitä saa 1,5 enemmän samalla rahalla. Ei vittu, ei vittu, ei vittu, ei vittu. Nyt on vähän vaikeampi räpätä, kun mulla on kamera toisessa kädessä, oikeassa kädessä, vasemmassa kädessä on ratti. Tuli mulle housu kakki. Ei vitsi, meikö vittu kube. En oka, meikö ritari. Ritari urohkea. Ritari, en yhtä ruskea. Paitsi vähän vaan mun naamasta. Koska oli meikä vähän tuolla Aasiassa reissä. 6 kuukautta aurinkoa ilman bikineissä vaan. Otin arskaa. Ei meikä tiedä mistä meikä tuun. Tulee Kajaanista, siellä meikä asuu. Asun ainakin ennen. Nykyään Helsingissä, en Kalliossa, en missä. En tiedä edes missä enää asun. Tää oli Ritarin työpäivä räppi, skabat. Ritarin räppi, skabat. Ritarin räppi, jura. Kupe tuli sanoa sulle, että hei Kupe Flow, hei Kupe Flow. Ja miksi tuli sanoa sulle, että miksi sä tuli tänne vittu vittuilee mulle? Koska meikä ritari, meikä pystyy siihen, meikä tekee sen. Meikä tekee ihan mitä huvittaa. Mitä huvittaa.